Toivotan tervetulleeksi omasta ja THL:n puolesta tämän vuoden opioidikorvaushoidon verkostopäiville. Olen Jaana Markkula THL:stä, päihteet ja riippuvuudet yksiköstä, ja toimin tämän päivän puheenjohtajana ja päivän, voitaisiko nyt sanoa, seremoniamestarina tai juoksuttajana tai mikä tahansa. Mutta että todella hienoa nähdä täällä näin paljon teitä paikan päällä. Paikan päällä teitä on nyt 300, eli todella mahtava joukko kasassa. Sen lisäksi, koska kaikki eivät edes mahtuneet mukaan, niin meillä on etäyhteys, jonka päässä myöskin tätä seminaaria seurataan. Ja kaikille tasapuolisesti nyt tervetuloa. Meillä on tämän vuoden teemana verkostopäivillä laatua ja asiakaslähteisyyttä yhdessä osallisuutta vahvistamalla. Ja ajatus on, että näillä päivillä nyt lähestytään osallisuuden teemaa kolmen eri ulottuvuuden näkökulmasta. Lähdetään liikkeelle sieltä yksilötasolta. Pohditaan, että miten itse korvaushoidossa oleva on osana oman hoitonsa suunnittelua. Saako korvaushoidossa oleva tietoa riittävästi omasta hoidostaan ja hoitovaihtoehdoistaan? Ja ylipäätään, että miten ammattilaiset ovat arvioineet korvaushoidossa olevan vointia. Monenlaisia yksilötasolla olevia kysymyksiä osallisuuden näkökulmasta. Sitten kun me liikutaan toiselle tasolle, eli käytännössä yhteisötasolle siihen, että miten korvaushoidossa olevat sitten käytännössä pääsevät osaksi vertaisyhteisöjä, osaksi erilaisia harrastusyhteisöjä, pois sieltä vanhasta käyttäjäkulttuurista niin sanotusti. Ja miten sitten lopulta korvaushoidossa olevat pääsevät osaksi opintoja, työelämää. Tämä on sitä yhteisötason osallisuutta. Ja kolmas taso, joka on sitten, päästään sinne yhteiskunnan tasolle ja siihen, että miten käytännössä sitten puhutaan asiakasosallisuuden vahvistamisesta, puhutaan siitä, että miten palveluiden laatu ja toimivuutta voisi sitten päästä myöskin korvaushoidossa olevat kehittämään sillä osallisuudellaan. Ja sote-uudistuksessakin tämä viimeinen on yksi maakunnan tehtävistä tulevaisuudessa. Eli tällaisten tematiikkojen parissa me tänään päivillä aiotaan työskennellä ja kuulla siitä erinomaisia puheenvuoroja. Ja tämän vuoden päivät on tosiaan THL:n, Tampereen kaupungin ja A-klinikkasäätiön koordinoiman OK-hankkeen, eli opioidikorvaushoidon hoidossa olevien sosiaalisen osallisuuden vahvistamisen kehittämishankkeen järjestämät. Ja OK-hanke, jos ei ole teille tuttu, niin tässä on nyt käynnissä hankkeen toinen vuosi. Ja hanke on tosiaan hyvässä vauhdissa. Kannattaa käydä tutustumassa hankkeen verkkosivuille, josta saa tietoa esimerkiksi tämän kehittämishankkeen eri osahankkeista. Niitä on 5 kaiken kaikkiaan. Ja idea ylipäätään tässä OK-hankkeessa on kehittää toimintamalleja ja vertaistyön muotoja, jotka nyt sitten lisäisivät nimenomaan sitä osallisuutta korvaushoidossa. Eli käykää tutustumassa verkkosivuihin ja myöskin näiden osahankkeiden toimintaa voi tänään tutustua ja huomenna näillä päivillä tuolla noilla standeilla, mitä meillä on tässä kakkoskerroksessa. Käytännön asioita muutamia nostan esiin. Eli tosiaan verkossa myöskin nähtävillä nämä päivät ja sen vuoksi kaikki puheenvuorot, mitä täällä päivillä käytetään, niin käytetään mikrofonia, että saadaan se kuulumaan myöskin sinne etäyhteyden päähän. Meillä on täällä 2 mikki vastaavaa, siellä on toinen ja sitten tässä keskellä on toinen, joka on sitten tämmöinen itse asiassa tämmöinen heiteltävä mikki, että pääsette sitten vähän vielä ottamaan koppia sitten puheenvuoroista. Ja
Ja tosiaan toivotaan, että yleisöpuheenvuorojen alkuun tulisi aina esittäytyminen, eli nimi ja taustataho, mistä tulla. Lounaat on tämän päivän aikana omakustanteiset, ja ravintoloihin mä palaan vielä tässä päivän mittaan, että mistä niitä löytyy, sekä täältä kampukselta että sitten tästä lähiseudulta. Ja näitä ravintoloiden karttoja löytyy tuolta ilmoittautumistiskiltäkin. Kahvitukset päivien aikana on tässä juhlasalin aulassa, eli tuossa missä oli aamullakin nyt kahvit tarjolla. Muistutan, että jollette vielä käyneet laittamaan allekirjoitusta osallistujalistaan tässä kakkoskerroksen aulassa, niin tehkää se. Se on ESR-hankehallinnon vaatima juttu, niin me tarvitaan kaikilta teidän allekirjoitukset, että saadaan sitten kulut menemään oikein. Ja jos jollain on halua käyttää langatonta verkkoa, niin salasanat löytyy siihen. Tuolla alakerran aulassa oli niitä jaossa. Ja myöskin somessa voi twiittailla ja heittää tätä hashtagia, hashtag opisemma2017, ja keskustella siellä aiheesta. Eli tämän päivän luennot on nyt sitten jatkuu varttia vaille 4 asti. Sen jälkeen me lähdetään tutustumiskäynneille kello 16 ala-aulasta, ja vielä illalla on iltatilaisuus kello 19 alkaen ravintola Siperiassa. Ja jos joku nyt, nämä kaikki on nyt, iltatilaisuuskin on täynnä, sinne mahtui 150 ensimmäistä, mutta että jos joku nyt on unohtanut ilmoittautua tai vielä kokee haluavansa iltatilaisuuteen, niin sitten täytyy käydä kyselemässä tuolta ilmoittautumistiskiltä, että onko tullut peruutuksia tai näin poispäin. Näin. Nyt me aletaan lähestyä sitten itse ohjelmaa. Ja sehän on nyt tietysti erinomaisen mielenkiintoinen, on monta näkökulmaa. Ja puheenvuorolla pohjustetaan sitten myöskin huomisia työpajoja näistä aiheista. Ja nyt tosiaan ensimmäinen osuus jatkuu tuohon 11:30, sitten meillä on se lounastauko. Ja mä nyt tässä vilautan sitten niitä lounaspaikkoja, jos saadaan tämä auki, tämä linkki. Eli meillä on 4 lounaspaikkaa tässä kampuksella. 2, eli yliopiston ravintola, joka on heti tässä, kun menet ovista ulos, niin vasemmalla, oikealla puolella. Ja siellä on myös varattu pari kabinettia, eli sinne mahtuu 50 nopeinta. Ja sitten lisäksi on tässä myöskin tämä Cafe Campus, josta saa myös vegaanista ruokaa, että jos täällä on sellaista ruokavaliota noudattavia. Ja sitten löytyy tuolta nollakerroksesta vielä Cafe Alakuppila ja Pinni A-talosta sitten vielä Cafe Pinni. Eli, ja jos ei näistä mikään lämmitä ruokahaluja tai herätä ruokahaluja, niin sitten löytyy lähiseudulta myöskin muita ravintoloita. Että nälkäiseksi ei varmasti kukaan jää. Joo, mutta nyt tehdäänkin niin, että jatketaan sitten itse puheenvuoroilla. Ja nyt mä haastan itse asiassa teidät kaikki osallistumaan aktiivisesti tämän päivän aikana keskusteluun ja kysymään puhujilta mielenne päällä olevia kysymyksiä tähän puhujan aiheeseen liittyen tietysti. Ja myöskin kun te nyt kuuntelette näitä päivän aikana näitä puheenvuoroja, niin pohtikaa omalta osaltanne, että miten niitä näitä edellä mainittuja, mitä kuvasin, niin osallisuuden eri ulottuvuuksia aina yksilötasolta sinne yhteiskunnalliselle tasolle. Miten niitä voisi omassa työssänne tai omassa elämässänne edistää ja saada vahvemmin elämään arjessa? Mutta nyt mä päästän päivän ensimmäisen puhujan ääneen. Eli meillä alkaa seminaari opioidikorvaushoitoa koskevan tarkemman ohjeen valmistelusta, ja tämä asia on tosiaan noussut esille opioidikorvaushoito 20 vuotta päivillä, ja nyt on tilanne edennyt niin pitkälle, että Duodeckin valmistelee tosiaan osana huumausainehoidon käypähoitosuosituksia tällaista ohjeistusta tähän aiheeseen liittyen, ja meillä on täällä erinomainen puhuja Mauri Aalto, professori, ylilääkäri Tampereen yliopistosta Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiristä. Hän on mukana valmistelussa ja kertoo nyt, miten siinä edetään.